Lahja, isi lukee nyt yhden runon tässä. Niin, saako isi lukea sen rauhassa? Okei, mä teen sitä mielellä. No niin, hyvä. Mulla on tässä Johanneksen ilmestys 19.11-16 perustuva runo. Hän sai minut syntejäni katumaan. Hän nousi satulaan. Minä lähdin häntä seuraamaan. Hänen sanassaan vaeltaen, hänen synnittömiin jalanjälkiin astuen, kohti vapautusta, sielujen pelastusta. Liityin taivaan sotajoukkoihin, lähdimme sotaan henkivaltoihin, luottaen Jumalaan, turvaten hänen sanaan. Häntä seuraten, syntiä karttaen, synti tulee saatanalta, vapautus Jumalalta. Eroon teoista, jotka tulee saatanasta, synti on pahasta. Synti on rikos Jumalaa vastaan. Jeesus riisuu meidät siitä, kuin äiti pukisi lastaan. Kuka on sinun Jumala? Onko hän Jeesus? Vaiko saatana? Kumpaa sinä seuraat? Valheen hengen sanaa, valhetta, vai totuuden hengen sanaa, totuutta. Minä näin, kuinka taivaat aukesivat, hän nousi satulasta ja kohotti morsiamme päähän seppeleen. Sota oli ohi, kaikki oli ohi ja sana täytetty. Nyt kaikki vasta alkaa. Eeden, uusi Eeden, paratiisi ilman käärmettä. Uusi alku. Ikuisuus. Johanneksen ilmestys 9.11. Ja minä näin taivaan auenneena ja katso, valkoinen hevonen ja sen selässä istuvan nimi on uskollinen ja totinen. Ja hän tuomitsee ja sotii vanhurskaudessa. Ja hänen silmänsä olivat niin kuin tulen liekit ja hänen päässään oli monta kruunua. Ja hänellä oli kirjoitettuna nimi, jota ei tiedä kukaan muu kuin hän itse. Ja hänen yllään oli vereen kastettu vaippa, ja nimi, jolla häntä kutsutaan, on Jumalan sana. Ja häntä seurasivat ratsastajan valkoisilla hevosilla taivaan sotajoukot, puettuina valkeaan ja puhtaaseen pellavavaatteeseen. Ja hänen suustaan lähtee terävä miekka, että hän sillä löisi kansoja. Ja hän on kaitseva heitä rautaisella valtikalla, ja hän polkee kaikki valtian Jumalan vihan kiivauden viinikuurnan. Ja hänellä on vaipassaan kupealla kirjoitettuna nimi, kuningasten kuningas ja herrain herra. Sopii sitten vähän avata tätä ilmestyskirjan 19 kohtaa. Kysehän on Jeesuksesta Kristuksesta. Ja nimi, jolla häntä kutsutaan, on Jumalan sana, joka tuli lihaksi hänen vaelluksessaan. Hän huusi ristillä, se on täytetty. Ja näin sana tuli lihaksi hänen vaelluksessaan. Ja hänen nimensä on siis Jumalan sana. Ja häntä seurasivat ratsastajan valkoisilla hevosilla taivaan sotajoukot puettuina valkeaan ja puhtaaseen pellavavaatteeseen. Jos me siis aiomme olla osa taivaan sotajoukkoja pimeyttä vastaan täällä pimeydessä, me seuraamme Jumalan sanaa. Ja hänen suustaan lähtee terävä miekka. Ja tämä miekka, joka lähtee Jumalan suusta, on sanoja. Tulevathan ne Jumalan suusta. Ja se miekka on terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka. Ja se on Jumalan sana, joka on ajatusten ja tunnetilojen ja sydänten tuomitsija. Ja hänelle meidän on tehtävä tili. Kun Jeesus täytti koko sanan, hän huusi ristillä, se on täytetty, ja antoi henkensä. Tuli roomalainen sotilas ja löi häntä keihällä kylkeen tarkistaakseen, että hän varmasti oli kuollut, ja sieltä vuosi vesi ja veri. Kun me vallamme Jumalan sanaa seuraten, on veri pesevä meidät puhtaaksi, sillä emme vailla täällä lihassa, vaan hengessä. Nöyrtyen ja ojentautuen Jumalan sanan mukaiselle vaellukselle. Vesi, joka vuosi Jeesuksen Kristuksen kyljestä,
on Jumalan sana. Kun Jeesus tekee meistä vetten päällä kävelijöitä, me luotamme Jumalan sanaan ja se sana kyllä kantaa. Vesi kantaa silloin meidän vaellustamme ja meistä on tullut vetten päällä kävelijöitä. Kun me vaellamme täällä hengessämme lihaamme vastaan ja omaa tahtoamme vastaan, me vaellamme Jumalan sanassa seuraten sitä. Eli vesi ja sana on synonyymejä hengellisesti. Ja näin veri pesee meidät puhtaaksi, koska me tahdomme kaikista synneistä meidän. Me tahdomme vaeltaa täällä Jumalan tahdossa omaa tahtoa ja lihamme tahtoa vastaan. Ja kun Jumalan sana, lupaukset siis täytettiin, Jeesus huusi, se on täytetty. Ja Jeesukselle vielä paljon täyttämättömiä tekoja. Sillä koko sanan, Jeesuksen pitää täyttää koko sana niin, että tämä pyhä Jumalan sana, jota me siis seuraamme, saapuu viimeiselle sivulle, jossa morsian huutaa, tule, morsian koetellaan. Ja siksi morsiammen hartain rukous on, tule Herra Jeesus. Miksi sinä et jo tule? Täällä on tosi vaikeaa. Useimmat luopuvat, sillä rakkaus totuuteen kylmenee. Jotta kaikki he, jotka valitsivat valheen, tuomittaisiin kadotukseen. Eivät vailla totuudessa valheen henkeä vastaan, vaan vaeltavat valheessa. Totuuden oppeen vastaisesti. Valiten jotain muita vaelluksessaan opeikseen kuin tämän sanan. Jeesuksella on siis edelleen täytettävää. Ja niissä teoissa hän toki tekee itse tekoja. Tulee maanjäristyksiä ja aurinko paahtaa. Ne ei ole millään lailla ihmisen tekoja. Mutta Jeesus tahtoo voimallisesti toimia meidän kauttamme. Ja jos me tahdomme olla hänen voimallisessa käytössään, me ojentaudumme Jumalan sanan mukaiselle vaellukselle myöntäen synti synniksi, niin kuin Jumalan sana sen meille ilmoittaa. Myöntäen eksymyksen eksymykseksi, kiusauksen kiusaukseksi ja synnin synniksi. Ja näin evankeliumi pelastaa meidät, sillä kun me annamme evankeliumin muuttaa elämäämme, meidän elämä muuttuu. Ja kun meidän elämä muuttuu, me muutumme vähän hänen kaltaisekseen. Ja ainoastaan näin hän kasvaa ja me vähenemme. Jeesus siis toteuttaa loputkin tästä kirjasta niin, että lopulta aukeaa viimeinen sivu. Ja on enää takakansi jäljellä. Sitten tämän voi sulkea. On tullut uusi maa ja uudet taivaat. Ja morsian on aloittanut häät yhdessä Jeesuksen Kristuksen kanssa. Pimeydessä vaeltavat väärä profeetta, antikristus ja pedot ja kaikki heitä palvelevat on tuomittu kadotukseen. Ne on Jeesuksen tekoja ja ennen sitä morsian tekee täällä nöyränä tekoja, sillä ilman tekoja usko on kuollut. Ja ne teot, joita Jeesus tekee meidän kautta, hän tekee aina ne Jumalan sanan mukaan ja siksi me emme voi tehdä tätä vastaan katumatta niitä ja pyytämättä anteeksi. Aina kun me menemme kielletyn puun hedelmiä syömään, meidän pitää myös hyljätä ne, eli myöntää synti synniksi, niin kuin Jumalan sana sen meille ilmoittaa. Ja näin Jeesus pääsee voimallisesti toimimaan meidän kauttamme, sillä emme toimi hänen tahtoaan vastaan tahallisesti ja katumattomasti. Näin me olemme Jumalan, Jeesuksen Kristuksen voimallisessa käytössä, vaeltaan hengessä, hengen moraalin mukaan, totuuden hengessä, totuuden mukaan. Ei lihassa, oman tahtomme ja lihan tahtomme mukaan, johon riivaajat puhuvat. Ei valheessa, valheen hengen tahdon mukaan, vaan totuudessa valheen henkeä vastaan. Nyt mä luen tämän runon tähän vielä kerran uudestaan. Hän sai minut syntejäni katumaan, hän nousi satulaan, minä lähdin häntä seuraamaan. Hänen sanassa vaeltaen, hänen synnittömiin jalanjälkiin astuen. Kohti vapautusta,
sielujen pelastusta. Liityin taivaan sotajoukkoihin, lähdimme sotaan henkivaltoihin, luottaen Jumalaan, turvaten hänen sanaan. Häntä seuraten, syntiä karttaen, synti tulee saatanalta, vapautus Jumalalta. Eroon teoista, jotka tulee saatanasta, synti on pahasta. Synti on rikos Jumalaa vastaan, Jeesus riisuu meidät siitä, kuin äiti pukisi lastaan. Kuka on sinun Jumala? Onko hän Jeesus vaiko saatana? Kumpaa sinä seuraat? Valheen hengen sanaa valhetta vai totuuden hengen sanaa totuutta? Minä näin, kuinka taivaat aukesivat. Hän nousi satulasta ja kohotti morsiammen päähän seppeleen. Sota oli ohi. Kaikki oli ohi ja sana täytetty. Nyt kaikki vasta alkaa. Eden. Uusi Eden. Paratiisi ilman käärmettä. Uusi alku. Ikuisuus. Ja kun me pukeudumme Jumalan koko sota-asuun, joka on yksi ehto, ilman sitä emme voi saatanaa vastaan taistella, niin me pukeudumme Jumalan sanaan. Tämä on rakkauden oppikirja. Valtaessamme rakkaudessa me haemme oppimme täältä. Tämä on myös sodan käynnin oppikirja. Ja sotiessamme saatanaa vastaan me haemme oppimme täältä. Ja näin me vyöttäydymme totuuteen, joka on Jumalan sana. Näin meillä on jaloissamme evankeliumi, joka on Jumalan sana. Näin meillä on kädessämme kilpi, joka on Jumalan sanan mukaiset rukoukset Jumalan sanan mukaiselle vaellukselle. Ja päässämme pelastuksen kypärä, joka on ne ajatukset ja tunnetilat, jotka me koettelemme tällä. Keneltä ne tulee? Ainoastaan totuus ilmoittaa valheen. Ja kun tunnetilat ja ajatukset kutsuvat meitä syntiin, me tunnustamme sen. Ja pyydämme, että Jeesus vapauta näistä ennen kuin mä lankean. Ja jos lankeankin, niin tunnustamme, että hei, nyt mä teen Jeesus sun tahtoasi vastaan. Ota pois, minä pyydän anteeksi. Ja jos lähimmäistämme vastaan olemme rikkoneet, pyydämme myös lähimmäiseltämme anteeksi. Rukoilemme, että Jeesus, anna minulle nöyryyttä, anna minulle rohkeutta, minä en uskalla tehdä sinun tekojasi. Anna minulle viisautta. Ja kun tämä kumpuaa nöyrästä sydämestä, me käytämme koko rakkauden kaksoiskäskyn, sillä emme tahdo tehdä syntiä lähimmäistämme vastaan, ja tahdomme pitää sanasta kiinni rakastaen Jumalaa hänen käskyjensä mukaisesti, hänen sanansa mukaisesti. Ja näillä käskyillä ja tällä sanalla rakastamme sekä itseämme että läheisiämme. Ja jos meitä vastaan syntiä tehdään, me toimimme Jaakobin kirje 5.19 mukaan ja haemme eksyneen pois eksymyksestä. Tai jos me huomaamme, että tuohan opettaa väärin tai valtaa täällä pimeässä, haemme eksyneen pois eksymyksestä. Ja eksymyksen ja kiusauksen ja synnin ilmoittaa ainoastaan tämä, ei meidän omat ajatukset tai sydän. Ja Jaakobin kirja 5.19 menee näin. Jos joku teistä eksyy totuudesta ja joku hänet palauttaa, niin tietäkää, että joka palauttaa eksymyksen hänen eksymyksestään, on pelastanut sielun ja paljastanut syntien paljouden. Me emme ole sielujen pelastaja, vaan sielujen pelastaja käytti meitä, kun ilmoitimme eksymälle hänen eksymyksensä, eli synnin synniksi, eksymyksen eksymykseksi ja kiusauksen kiusaukseksi. Jumalan totuudella. Kutsumme siis valheesta takaisin totuuteen. Ja kädessä miekka, joka on Jumalan sana. Kiitos Jeesus. Aamen.